Liike on tärkeää, sanoi entinen presidenttikin. Purjeveneessä liike, nopeus, on kuin volyymi. Suunta on kuin laatu. Mikäli ei ole liikettä, ei suunnallakaan ole väliä. Kun olemme kauan paikallaan, alamme tottua. Ja tottumus on toinen luonto, sanoo vanha kansa. Tuntuu ikään kuin turvalliselta, ikään kuin maailma olisi stabiili, mutta se on harhaa. Mikään ei muu ole pysyvää kuin liike, muutos. Paikallaan ollen me vaan emme huomaa sitä yhtä hyvin. Ja kun huomaamme, nurisemme sitä vastaan ikään kuin se olisi jotain luonnotonta. Me Artemisin kanssa olemme olleet ankkurissa kymmenisen päivää. Selvästi Artemis alkaa voimaan huonosti. Venekin menettää liikuntakykyänsä paikallaan ollen. Ilmassa on epävakautta, mutta varsinaisia myrskyjäkään ei ole tiedossa. Aika lähteä liikkeelle. Kyllä tämä uusi kajakki on tätä liikettä vapauttanut. Tässäkin vaan extempore nyt kun Whisper Go, missä oli pizza ilta. Kävin pizzalla, se kävi helposti kuin heinänteko. Aivan toista luokkaa kuin sillä Tahitilla. Kaikkea muutenkin semmonen viehättävä paikka tämä Whisper Cove. Vähän turhan pitkään on tässä oltu paikallaan. Vesirajassa alkaa olla jo melkoinen kasvusto. No tässä mutasessa vedessä viittinen mennä putsaamaan pohjaa. Yksi syy siirtyä, mutta se ei ollut tämä päivä. Ulkona oli vähän turhan kova tuuli. Täytyihän se käydä lähempää tutkimassa tilanne. Vaikka vesi oli melkein kuin Baltikissa, joka tiettävästi on maailman saastunein meri. Tilanne oli kuitenkin parempi kuin oletin. Eli kyllähän siinä vesirajassa oli selvästi levää. Ja oli ikävää värjääntyvää siinä vesirajan yläpuolella. Mutta sitten siellä pohjassa varsinaisesti olihan siinä kasvustoa, mutta se oli semmoista höhää. Helposti irti lähtevää, joka todennäköisemmin lähtisi ihan liikkeen voimasta irti. Harjalla sai sen levän aika hyvin pois ja samalla sen vesirajan yläpuolisen värjäymän, vaikka se nyt olikin lähinnä kosmetiikkaa. Offshore waters, Windward Islands, including Trinidad and Tobago. For today, tonight, Sunday and Sunday night, it looks the same. East winds, 10 to 15 knots. Seas 4 to 6 feet. On Monday, east winds 10 to 15 knots, seas 5 to 7 feet in northeast to east swell.
Right, are there any new arrivals? Any boats or crew arriving in Grenada for the first time or returning who'd like to say hi? If so, please come now. Good morning, this is Nemesis. We are anchored in Prickly Bay and happy to be in Grenada. Well, greetings, Nemesis. Welcome to Grenada. Please know that if you bring your clearance papers and passports, you can get discounts at local chandleries and stores. Thanks a lot for that. Hey, departures, would you like to say goodbye if you're leaving by boat or plane? Or are you crew looking for boats or boat looking for crew? Please come now. Artemis, Artemis. Morning, was that Kasemi? Yeah, Artemis is probably leaving today to north, to Carriaco. Don't know if he ever come back. Thank you very much. It was very nice to get acquainted with this cruisers community. Artemis. Thank you, Artemis. Safe travels. Ja niin viimein nousi ankkuri Woburn Baystä. Se oli kuitenkin uponnut niin syvään siihen mutahöhäiseen pohjaan, että ihan piti vinssiä käyttää, jotta sai sen irtoamaan. Vielä se toi muassaan sitä savea ja mutaa niin paljon, että se piti jättää roikkumaan veden rajaan, puhtoutumaan, kun ajettiin hiljalleen vastatuuleen pois Woburn Baystä. Woburn Bay. En kyllä ihmettele, että miksi ihmiset tänne jämähtää. Tuolle osalle Hog Islandia piti mennä kävelemään. Silloin oli ne kovat sateet, joten ei oikein päässyt tuolta, missä me oltiin ankkurissa tuossa lahdessa. Oli niin paljon lätäköitä ja mutaa. Kaunista seutua täältä katselle. Ja tosiaan tuossa tuo beachikin. Purjehditaan taas. Pelkällä Genualla. Tuulta on aika hyvin se, mitä on luvattu. Tosi tuulta näyttäisi olevan tässä 6 metriä. Meillä on kyllä ihan vasta maininki. Sitä on vähän melkein valtameritasoa. Ja vastavirtakin. Sitä en tiedä, miten se virta kääntyy, kun päästään tonne
kiertämään tämä Grenadan kaakkoisosa. Mennään nyt vähän matkaa tällä halssilla. Kyllä kai se täytyy tuo iso nostaa. Oltiin pääsemässä kovan luovimisen jälkeen tähän Grenadan kaakkoispuolelle, mutta Genuan falli on nyt poikki. Jostain eri paikasta, en tiedä. Se ei auta kuin ottaa se alas. Okei, sain sen nyt kuitenkin kierrettyä tuohon paikalleen. Ja tuossa on Port Saint Davidin lahti. Se on aika suojainen. Jos siellä ottais sen alas, menis sinne ankkuriin ja ottais alas ja katsois mitä asialle voi tehdä. Olisikohan niin, että se ei olisikaan varsinaisesti katkennut, vaan jotenkin irronnut. Kyllä minä muistaakseni siihen rummelin leissauksen tein. Kello on vasta 3. No. Siinähän se on ihan hyvä, että se hajosi tässä vielä tässä. Itse asiassa olisi ollut paljon kurjempaa, jos olisi hajonnut muutaman viikon kuluttua, jolloin mahdollisesti oltaisiin oltu avomerellä. Aivan kuumin hetki. Pitää ottaa paita pois vielä kun saa, kun se liimaantuu selkään, niin sitä ei ehyenä saa päältä pois. Ei siinä on nyt muuta kuin mastoon on taas kiivettävä. Otettava se falli alas. Vähän podausta. Eipä tässä syytä hätäillä, eli tästä tänään lähdetä mihinkään. Nyt on
yli 30 astetta lämmintä. Luulenpa, että tää on aika rauhallinen paikka kiivetä masto. Kaikessa rauhassa ja ottaa se falli alas ja katsoa, mikä se ongelma nyt siinä sitten on. Tuo nyt pitäisi kestää. Sinne minä kiipesin mastoon. Siihen Las Palmasin videoon voin viitata. Se ei nyt ei tullut filmille, kun olin sen verran tohkeissani. En jaksanut häslätä niiden kameroiden kanssa, mutta ei se sen kummemmin tapahtunut kuin siellä Las Palmasissakaan se mastoon kiipeäminen. Rauhallisesti ja hitaasti minä sen tein ja hyvin meni. Ei ainut mikä vähän vaaratilanteita aiheutti oli ne turvaköydet. Niiden kanssa häslääminen on aina vaarallista ja aiheuttaa useaan kertaan edestakas menemistä ja muuta tämmöistä riskiä lisäävää. No joo. Se on tosiaan, tossa on ollut siis inox eli happoteräskoussi. Sen juuresta jotenkin hiertynyt. Ja mikä sen on voinut hiertää? Ei siinä oikein ollut mitään sellaista. Voisikohan sitä suojata jotenkin ulkopuolelta? Niin, mä en jaksa, että se pelkkä vetolujuus tälle dynemalle olisi. Ja tämä minun suoja sille rapulukolle, se on toiminut niin kuin minä olen ajatellut. Ei mitään kulumaa. Tossa näkyy jäljet, mihin se rapulukko on puristanut. Ei mitään kulumaa siinä. Tämä dyneema on tämmöistä. Aina aiheuttaa näitä. Se on sen verran uusi materiaali vielä. Nyt se on. Se oli siis kestänyt se prummelin pleissi. Se oli katkennut juuri sen takaa. Ja nyt tuo kohta on kyllä suojattu kaikin tavoin. Nyt siinä on aika paljon isompi koussi. Se melkein peittää koko dyneeman sinne sisäänsä ja tuo juurikin on nytten hyvin suojattu. Jos se saadaan vielä paikalleen, niin kyllähän tämä, muutenhan tämä kesti. Eli jos saadaan nyt tämäkin kohta kestämään, niin ja kyllähän se nyt kovaa käyttöä. No ei nyt ihan vuotta kestänyt, mutta kuitenkin. Enua on taas paikallaan. Eiköhän me lähdetä koittamaan matkan jatkamista. Pikkuhiljaa pitäisi tuulen hilliintyä. Aamulla se oli semmoinen 10 metriä sekunnissa. No tässä ei. Tässä oli rauhallista. Tämä on hyvin suojassa, mutta tuolla ulkona säätietojen mukaan, mutta sen pitäisi koko ajan hilliintyä. Niin, ollaan melkein puolivälissä Grenadan saarta täällä tuulen puolella. Joko koneella menty tai luovittu. Että päästy tähän nyt. Näyttää, että tuuli kääntyy jotensakin itään. Ja virtaus ei haittaa niin paljon, jolloin tiukasti vastaseen mennen päästään
pohjoiseen. Tällä halssilla nyt, jos hyvin käy, saatetaan päästä nyt saaren ympäri. Katsotaan nyt. Nyt näyttää viimein, mutta täytyy myöntää kyllä, nyt ymmärrän minkä takia tältä puolelta, tuulen puolelta, pohjoiseen ei ole menijöitä oikein näkynyt. Teleskopik rock. Mennään tällä kertaa täältä suojan puolelta. Ihan hyvää vauhtia. Ja ihan hyvässä tuulessa, täysin purjein. Niitisen solmua. Vastaisella kulmalla kuitenkin. Taakse ilmestyi purje. Eli kyllä tähän suuntaan joku toinenkin menee. Niin sanottua motorseilimiä. Sikäli ne on muuten nopeampia, vaikka ei tuo runko kyllä juuri pitempi oo. Näyttää, ettei pohjakaan puhtaampi. Neljä reiviä. Moottori huutaa täysillä. Blackrock uskallettiin ohittaa läheltä tuulen puolelta. Tämä on syvempi puoli. Tässä pääsi sen verran nettiin, että selvisi, että sääennusteet on muuttunut. Tuuli on siis hyvin vastainen ja jatkuu sellaisena ainakin huomenna aamuun, jolloin on aivan toinen tilanne. Nyt eiköhän me mennä Corn Storage Bayhin. Lähestytään Corn Storage Baytä. Kolme venettä valmiiksi. Meidän perässä tulee paljon kovempaa vielä katamaraani. Tuossa oli kyllä vaaralliset virtaukset. Nyt mennään suunnilleen vasta tuuleen, eli jostain tuolta. Kyllä sieltä hyvä ankkuripaikka löytyy. Ensi videossa pääsen sitten kirkkaassa vedessä pohjaa puhdistamaan ja kiinnostaa se muitakin.